Moro taas kaikille, tervetuloa World Tanksin pariin taas. Tällä platoonilla sitten saa kaikkea hauskaa aikaiseksi. Elikkä me ollaan Dyrp-platooni. Siinä on Mr. Addex, tai Addex. Sori jos sanoin sun nimesi väärin, mutta sulla on ihmeellinen nimi. Elikkä hänen kanssaan nyt tässä sitten päätettiin lähteä sitten derppailemaan. Elikkä silloin näitä... Hänellä ei ollut tällä hetkellä tässä, kun mä otin tämän itselleen, niin että mä ajattelin mennä ne derppaille. Pitäisikö hän itsekin ostaa tuonne? Hän sitten osti sen ja osti sitten Samperi tuon paremman derpin siihen. Saatko tää ihme äi? Mutta tässä on yksi asia, minkä mä haluan näyttää tämän videon. Tää on ihan niinku normaali video muuten tästä derpikanilla, että kuuluu vaan ja sattuu niinku. Tässä on yksi asia, minkä mä haluan näyttää. Elikkä nyt tällä hetkellä mä arvelinkin, että tässä vasemmalla yleensä menee kaikki hevit, joten mä sanoinkin tuolla Addexille, että mennäänpäs tuonne oikealle vähän, että puolustamaan tuota peissiä. Otan sinne suuntaan, mä en edes muista mitä mä sanoin sinne. Se taisi olla jotain kello yöllä. Joskus yöllä. Ja puhutaan nyt toisemmin paskaa tuossa, mutta mä en muista mitään erikoisempaa. No, sillä taitaa olla vähän huonompi moottori muun tällä hetkellä. Joten minä kiidän oikein lujaa sitä siihen verrattuna. Mahtavaa 27. Joo, siellä menee ensimmäisen M5 tuorttiin, tekee aika hyvää jälkeä tuossa, että lähtee skauttaamaan. Joten tässä tilanteessa mä pistän, niin tämä kohta on aika vaarallinen. Jos niiden vihollisten nopeet TD:t kautta scoutit on tuossa edessä, niin ne pystyy helposti ampumaan sua kylkeä. Tällä hetkellä ne ei näytä olevan, heillä ei ole, no, niillä on M5 tuortti myös, joten se nyt ei osaa sanoa mitään, eikä osaa mitään. Sotka. Tähän sotka sanoi Dyrpistä. Osuisinko mä siihen? Laakia painaa. Tää on hauska mehi. Joten nyt sitten taas kun siellä näkyy noin beissiä käpätään. Aika hulluja ihmisiä. Toi M6 tekee aika hyvää jälkeä tuolla. Kaukana tuolla supportamassa. Koska siellä on toinen samanlainen tämmönen. Ensimmäinen kuti osuu, mutta aika huonosti. En ylläpi. Ja nyt sitten se M6, niin se tekee todella hyvin tämän asian, mitä se tässä nyt rupeaa tekemään. Elikkä poukkaa vaan tuota pikkasia, koska tää lataa niin jumalattoman kauhean tää, niin tää vessanpönttö on niin helvetin iso, niin ne pystyy aika hyvin ampumaan mua. Ja kyllä mäkin pystyn pari osumaan ottaa. Mutta en kauheesti. Ja Addex osaa vihdoinkin tänne paikan päälle. Sitä hitaasti, mutta sieltä se tulee. Kattelinkin vähän, koska päästään sitten tuplaa derppailemaan. M6 mua haluaisin saada sen helkettä pois täältä. Sillä on hyvä tykki tähän hommaan. Osu vielä. Ja nyt sitten... Oliko sillä se sama iso pyykki? Oohan sillä. Mut sillä on huono turretti. Ampuu ohitta. Se on derppi, niin sitä ei voi koskaan tietää mihin päin se ampuu. Joten siellä on 3 tankeroa. Yritän heikointa tähdätä. Ai Samperi. KV1 olisi saanut varmaan one-shotin. Ja Addex osuu vielä hyvää. No siinä toinen tappo meidän platuuniin. Tässä saa vähän turpaansa tässä vaiheessa. Aika uhkarohkeen tempun teki kyllä tuohon, että meni noin eteen. No, pysy vielä hengissä. Ja osuu vielä. Niin pieni on. Nyt mä näin tuon IS:n tuolla. Koska KV1 ei IS:lle pärjää koska. Joten mä ajattelin mennä vähän puolustamaan meidän selustaamme. Erittäin hitaasti, mutta yritän mennä puolustamaan. Tässä on aika hullua, koska tuolla voi joku ampua meitä, mutta
se ei ampunutkaan ja ei mennyt kovin hyvän RNG. Ja nyt kattokaa tuota komeettaa. Kattokaa sitä. Kattokaa sitä komeettaa. Koska tämä tulee olemaan hauskaa. Tuhat 43. Tässä vaiheessa mä siis repäsin niin jumalattomasti, mä en edes pystynyt liikkuun tässä. Siis oikeesti se oli se 1043, mä tein siihen läpä. Mä paljon sillä on niin maksimi HP. Siis ottakaa nyt, täytyy pysäyttää. Elikkä komeetta 1050 HP. Eli sille jäi 7 HP tästä yhdestä kudista. Ja mullahan siitä, mä pystyn sen todistamaan myös. Voi vittu. Mä siis repäsin tässä niin lupalattomasti. Ai että. Ei oo ikinä tullut noin hyvää laakia. Ei oo ikinä. Ei ku perkele on. No, se taisi olla kyllä ammuräkki silloin. Mutta siis... Bäh! Ei saatana tätä vehjettä. Mä en myy tätä koskaan pois.